Erityisen mukavaa huomenta. Tänään ajateltiin, että kuvataan teille My Day-päivää. Ja tänään on tavallinen torstai-arkipäivä ja lähdetään katsoa, mitä kaikkea meidän päivä pitää sisällä. Ihan ensimmäiseksi yritetään herätellä näitä lapsia täältä sängystä. Siellä se penkku. Penkku koisii. Ja sitten meillä onkin toi toinen kakara vielä. Mä olin niin hyvin varautunut tähän päivään, etten ollut tuota kamera-akkuukaan ladannut ollenkaan. Mut joo, toinen kakara on herätetty ja Benko on aavistuksen nuhanen. Se on tänään sitten meidän kanssa, eli ei viedä sitä päiväkotiin. Ja me lähdetään nyt alkuun tästä firmalle. Mennään sinne ja katsotaan, mitä meillä on heti aamusta edessä. No niin, nyt on tänne firmalle tultu. Tuli sopivasti tosta viemärin tyhjennys. Elikkä tyhjennettiin viemäri tosta ja putsattiin. Ja tämmönen transitti tuli tossa vaihossa. Se olisi menossa yhteistyökumppanille eteenpäin. Mutta kun se tuli mulle tohon, niin siitä kyykkäs startti sitten samalla. Elikkä startti on vihollinen, se ei käynnisty. Mä tilasin startin, mulle tuli laturi ja nyt mä lähden palauttaa sitä laturi tonne Helsinkiin ja otan sieltä sitten sopiva startin tähän vaihossa. Sitten saadaan tää transitti nippuun ja tää lähtee eteenpäin. Ja sitten samalla tuli tämmönen Honda Civic sitten mulle kans vaihossa, niin tää menee kans sitten yhteistyökumppanille eteenpäin. Inka eilen vähän sitä puunaili tossa ja on se mukavampi sitten kans luovuttaa, kun se on vähän siistimpi. Eli me mennään tuonne alatikkurilla rintajoupille, siellä olisi yksi Toyota Crown Majesta, mikä ostetaan tänne myyntiriviin, niin haetaan se ja sitten varmaan ruvetaan valmistelemaan sitä tänään ja yritetään saada mahdollisimman pian myös netipuolelle. Törkeä siisti väritykseltä ja semmoinen viilipunainen, harvoin niitä näkee ja näette sitten, kun käydään se auto hakemassa. Joo, eli tämä vanha startti on nyt otettu irti, tämä menee runkopanttina sitten vaihdossa. Noin, tosta noin pultit vaan talteen. Ei mene vahingossa mukaan. Mut joo, tämä mukaan ja sit mä otan sen laturin, mikä tuli, niin se menee sitten palautuksena. Nyt tosiaan ihan hetki aikaa odotetaan, Tinka tulee tuohon, lähdetään sitten kaikki yhdessä käymään. Siinä mulla on osat valmiina. Tosiaan kun sitä autoa hakemaan mennään, niin tarvii sitten kyydin sinne. Ja pidetään tässä aamulla hetki aikaa kiinni, että jos joku on nyt tulossa, niin ottaa sitten yhteyttä ja katsotaan, missä mennään. Tosiaan eilen huutokaupan puolelle tuli huudettu 4 autoa ja nyt aamulla ei ollut vielä kuvasta 1 auto ratkennut, niin se voitettiin 3,5-litrainen 184-koppainen Crowni siellä tulee nahkasisustalla ja 3 autoa vielä odotellaan. Katsotaan, että voitetaanko vai meneekö sitten jollekin muulle. Nyt siellä on ainakin 15 autoa Japanin päästä tulossa, että pikkuhiljaa sieltä saadaan niitä tulemaan. Ja toivon mukaan myös keväksi ja kesäksi sitten saapuu tänne Suomen päähän, niin saadaan sitten tuoretta kamaa kanssa myytäväksi. Tässä kuussa on mennyt jo aika hyvin autoja, tuossa on 11 autoa mennyt jo kaupaksi. Mun pitäisi saada pikkuhiljaa varastoon taas lisää tavaraa, että nyt välitysmyyntiautoilla on erittäin hyvä mahdollisuus tuohon. Autoja tarvitaan riviin lisää. Jos sulla JDM-autoja tarvitaan auto myytiin, niin ota ihmeessä yhteyttä. Nyt olisi oikeasti hyvä sauma tuohon saada riviin ja tilaa aika reilusti kanssa. Otan nää varaukset. Käydään vaihtaa. Ollaan täällä itäväylällä. No nyt on kuulkaas uusi. Päin on musta. Kävi nyt hyvä tuuri tässä, että tossa oli kolari, joku vetänyt tolppaa ja tie vedettiin just tossa meidän edessä oleva auto edestä kiinni, että joudutaan nyt odottaa ja en tiedä kauan joudutaan odottaa. Moi. Nyt on tää Majesta kauppa tehty maaliin ja tää nyt ajella tonne Mäntsälään seuraavaksi ja lähdetään valmistelemaan tätä myyntiriviä. Mut siinä on oikee siisti yksilö sitten seuraavalle. Ihmetellään sitten tuolla paikan päällä lisää. Tätä hitaammin ei voi kyllä motorilla ohittaa autoa. Ja se siitä kyllä se vielä pääsee ohi. Ei tossa siis mitään sen kummempaa. Ei tullut takaa ketään, niin voi mennä sitä vauhtia ohi mitä haluaa.
Tää Majesta on ajoltaan todella hyvä tuntunen, ei oikeastaan mitään moitittavaa, positiivisesti yllättynyt. Firmalle nyt saavuttu kello on tällä hetkellä 10:10, eli päivä on vasta edessä. Sieltä tulee mun vaimake, työntekijä. Seuraavaksi mä otan sitten työn alle tuon startin vaiheen, eli laitan tuon startin paikalle ja lyö käyntiin, ja jos on ok, niin sitten se on ajatus hävittää tuosta eteenpäin. Saan noi autot sitten tuosta aika lailla pois edestä. Tässä meidän uusi startti. Paketti meni tuosta mukaan, kun vanha meni sitten runkopanttina. Auto vaan ylös ja se ei mikään kummosempi homma tuota vaihtaa. Eli se on aika helppo tänne vaihtaa. 3 pulttia tohon kiinni, johdot kiinni ja se on aika lailla siinä. Sit kuulkaas kokeillaan, että lähteekö tää käyntiin. No niin, se on nyt käynnissä ja toimii siltä osin. Crownia tässä Inko parhaillaan pesee ja Fordia ja Honda otettiin tuonne pihan puolelle. Ensi viikolla sitten luovuttaa ne. Ja tuli tuossa äsken just ilmoitus, että tämä Crowni, minkä mä tuossa aikaisemmin myin, 200 koppana, mikä lähti Oulun suuntaan kuljetuksella ja sieltä se lähtee asiakkaalle Lappiin, niin sen kuljetuksen purun yhteydessä oli sitten lankku livennyt. Ja etupuskurikulma oli vissiin mennyt rikki. Eli sieltä oli kuulemma jotain palaa lähtenyt, niin huonoa tuuri, mutta semmoisen selvittelyyn nyt tässä. Nämä on 15 päivä, niin se heti siinä vaatimassa palkkaa, niin laitetaan nämä palkat sitten maksulla. Palkan maksukausi toi 1 200 €. Se oli se. Hyväksy. Sinne lähti Inkan liksa ja seuraavaksi maksaa itselleen myös palkkaa. Inka käy kaupakautta hakee Bellan päiväkodista. Mä rupean vähän duunaa majestaan sisältä. Se on nyt ulkoisesti pesty. Sitten mä teen tarkastuksen siihen ja katsotaan huomenna varmaan viimeistään sitten ottaa noin kuvat, kun toi lattia on kuivunut. Saadaan se nettiin kanssa mahdollisimman pian. Inkalla työpäivä päättyikin, lähtee nyt käymään kaupassa ja hakee Bellan päiväkodista. Heippa! Seuraavaksi sitten rupeaa tarkistamaan tätä Majestaa läpi ja laita kesävanteet alle, ota kesävanteilla sitten kuvat, se on vähän näyttävämpi niillä. Ja sitten kun on tarkistus tehty, niin sisustaa siistimään. Penkku on vielä täällä. Inka tulee sitten myöhemmin Bellan kanssa hakemaan Benkun täältä kotiin ja mä oon 5:30 asti, Inka lähtee sitten sen jälkeen salille ja sen jälkeen tankotan sitten treeneihin. Katsotaan, en tiedä vielä, menkö sitten tuossa sillalla vielä tallin puolelle vääntää jotain. Tuli tehty semmoinen to-do-lista yksi päivä, niin tietää vähän, että mitä kaikki on tehtävää sitten Chaserin parissa ja Markin parissa, niin katsotaan, jos saataisiin jotain ehkä Chaserin parissa aikaiseksi. Toivottavasti tää ei ole nyt liian tylsä tää mun video. Mä en tiedä yhtään, että kiinnostaaks ketään tää mun tämmönen tavallinen arki, tavallinen tekeminen tässä. Mutta tää on mun arkea tällä hetkellä. Et se on vähän päivästä riippuen, mitä sisältö on. Tänään ei oo sovittu mitään asiakasnäyttöä tai että asiakas olisi tulos katsomaan jotain autoa. Tässä aikaisemmin soitettiin yhdestä. Tää tosta valkoisesta Crownista, mutta sen puoleen ei vielä mitään niinku tarkempaa, että ihan alustavaa tiedustelua. Kaikki tää mun tekeminen on vähän tämmöstä sekalaista. Mä oon välillä koneella, mä oon välillä tuolla hallin puolella, teen niiden parissa mitä on tehtävää ja sit taas koneella hoitaa ja on tässä niinku kaikkea tekemistä ja yrittää ne sitä tahtia myös sitten hoitaa. Mutta joo, tästä nyt auton tarkastuslista ja mä lähden tarkastamaan autoa läpi. Sitten kun auton tuosta myy, niin auton mukana on sitten tämmönen tarkastuslista ja itselläni on kopio siitä, että asiakas vähän näkee, että mitä auton osalta on, jos on. Nyt olisi auto tarkastettu aika lailla läpi ja seuraavaksi olisikin sitten auto puunausta sisältä ja löytyi makeet plehat kans tuolta autosta, ne kuulu kauppaa vissiin. Erittäin tyytyväinen tähän yksilöön, että oli oikein siisti, että renkaa sisäreunat takana, ei kun entäks edes oli vaan vähän kuluneet, mutta muuten oikein hyvä, just leimattu kanssa. Tää auto osaa yllättää kyllä, kuulkaas, kattokaas, ai että. Täällä on kuule muutama hassu kolikko. Mitäs tässä on? Siellä oli vähän päälle 15 €. Mukava lisä tommonenkin on. Kick rocks if
you think you're fucking better, see, I will outwork you, turn you to an enemy. Hurt you so bad that you're gonna need some therapy. Videoesittely tästä autosta nyt napattu, kello rupeaa lähenemään 5:30. Mä lähden kotiin päin, päästän Inkaan sit siitä salille ja joo. Tän yritän tänään saada sitten netin puolelle. Aika hyvin sai tän päivän sitten vierähtämään ja joo. Mä lähden sitten pakkaan kamat pikkuhiljaa, laitan puljun kiinni ja kotiin päin. Joku kaunis kerta mä lupaan ottaa ton vielä kiinni. Näyttävä. Aika lähellä. Vaikka tosi harvoin mä oon sen joskus edes saanut kiinni. Pitää ottaa haltuun. Naapurit varmaan seinän toisella puolella miettii, että mitä tää äijä duunaa täällä. Nyt viime yönä ei tosiaan jäänyt muita autoja tuolta huutokaupasta kuin se kyseinen Crowni, mistä mä mainitsin aikaisemmin. Nyt tänään sitten illalla taas katsoin, että mitä siellä olisi huomenna huudossa ja katsotaan, mulla olisi tossa yksi toimeksianto ja mahdollisesti sitten lähtee yhtä yksilöä huutamaan. AE86 olisi tässä niinku etsinnässä. Se on niin yksilökohtaista, että mitä hintaa niillä on ja mikä yksilö menee mihinkin hintaan. Täällä se taas vääntää tortilloja. Emme nyt ihan aina syö näitä, mutta ehkä kerran viikossa. Inka vääntää sahkat tossa. Mä ajattelin ottaa kupin kahvia. Mä mietin, että jos teet kiinnostaa, niin heittäkää kysymyksiä alas, vaikka yritystoimintaan liittyen. Tossa nyt on pikkuhiljaa 6 kuukautta takana, että jos haluatte tietää jotain, miten mulla on mennyt tai tämmöstä, niin kysymyksiä vaan tulemaan ja mä koitan vaikka ehkä ensi videon parissa sitten vastailla. Mutta laittakaa vaan sinne alas tulemaan, niin ihmetellään ja katsotaan, saataisiko ensi videolle tarpeeksi monta kysymystä. Ja ei tarvi olla vaan yritystoimintaan liittyen, että jos tulee jotain mieleen, niin kysykää, niin koitetaan vastailla sitten sitä mukaan ehkä. Outfit one by one. Arvaa, kuka on tehnyt? No varmaan sä pilkoit mä. Joo, kurku, tomaatit, salaatit, revin. Sä oot niin taitava. Reipas. Äiti, toi on vähän noloa. Joo, tämmönen pikku accidentti sitten täällä. Lasitippu. Joo, Inka nyt tuolla noita lasisiroja sai aika lailla siivottu pois. Otin nyt kupi kahvia, tuli kone ääreen. Vilkasin vähän huomista tarjontaa, että mitä autoja on Suomen huudettavana. Ja vois lähteä koittamaan sitten taas joitain autoja ostaa omaa varastoon. Ja varmaan myöhemmin vielä otan ton hyvän ystävän kanssa vielä FaceTimeen. Ja käydään vähän keskustelua. Me mennään nyt lauantaina Viro-reissulle. Elikkä kolmisteen mennään. Meillä on hyvä kaveriporukka. Niin kaveri kolmikko. Mennään yhdessä Viroon, ollaan yksi yö siellä ja tullaan sunnuntai takaisin. Inka on sitten lauantaina päivystämässä tuolla firmalla. Et jos on asiakasta, niin sitten pystyy koeajolla käyttämään ja tarvittaessa myös kauppaa vääntää. Kello on nyt aika lailla 9 illalla. Laitoin lapset äsken sänkyyn, iltarutiinit tehtiin ja Inka tulee kohta treeneistä kotiin. Ja eipä tässä oikeastaan nyt muuta. Mä en jaksa tänään lähteä enempää tonne tallipuolelle. Kattelen noita autoja nyt seuraavaksi ja sitten katon, että aloitaks me editoimaan tätä videoa. En tiedä, että saatiinko nyt tästä päivästä jotain koostetta, mutta kiitos erityisen paljon, että jaksa katsoa videon tähänkin asti. Tykkää videossa, jos tykkäsit, ja heittäkää kommenttikenttään niitä kyssäreitä tai muuta vaan jotain, jos jää jotain mieleen. Ja me nähdään taas sitten ensi video parissa, jos täältä morjes.